Hei, mä oon täällä Someron kirkossa vuorostani rukoilemassa. Mä haluaisin jakaa pari ajatusta, asiaa, mikä mulle tulee mieleen rukouksesta tai mikä rukouksessa on mulle tärkeää. Mä ajattelen, että tärkein rukous on varmasti Jeesuksen meille opettama Isä meidän rukous. Siinä rukoillaan, tapahtukoon sinun tahtosi. Se on olennaista, että me rukouksessa jättäydytään Jumalan hyvän tahdon varaan. Me saadaan jäädä lepäämään siihen lauseeseen, tapahtukoon sinun tahtosi. Jumala tietää meitä paremmin, mitä me tarvitaan. Ja silti ne meidän omat asiat, omat tuskat, pyynnöt, ilot ja kiitokset on äärettömän tärkeää puhua Jumalalle. Jeesus rukoili pyyntörukouksen Getsemanen puutarhassa. Ota tämä malja minulta pois. Ja samaan hengenvetoon jatkoi, että ei kuitenkaan minun tahtoni mukaan, vaan sinun. Vaikka me pyydetään Jumalalta asioita, niin me jäädään niiden kanssa Jumalan käsiin. Tese-luostariyhteisön perustaja Veli Rotcher on sanonut näin. Myötätunnon Jumala, evankeliumi, saa meidät aavistamaan, että sinä rakastat meitä sisimpämme yksinäisyydessä asti. Autuas se, joka jättää itsensä sinulle sydämen luottamuksella. Mä ajattelen, että me ollaan kaikkein rehellisimmillämme, kun me ollaan käännytty Jumalaa kohti, kun me puhutaan Jumalalle. Toisille ja itselleenkin on helposti tai voi helposti esittää jotain muuta kuin mikä on totta. Boostata itseä, että kyllä mä selviän tästä tai mä oon tarpeeksi vahva tai mitä ikinä sitten itselleen sanookin. Mutta kun me käännytään Jumalan puoleen, me saadaan olla just sitä, mitä me ollaan. Me saadaan olla heikkoja, epäonnistuneita, tarvitsevia. Siinä me saadaan olla kaikkien kipujemme kanssa. Mistään ei tarvitse selvitä yksin. Me riitetään Jumalalle juuri sellaisina kuin me ollaan. Me saadaan tuoda Jumalalle kaikki meidän asiamme. Ja Jumala ikään kuin riisuu meidät kaikista epäolennaisuuksista ja suuntaa meidät siihen, mikä on olennaista. Tämän takia esirukouskin, missä me rukoillaan toinen toistemme ja yhteisten asioiden puolesta, on niin tärkeää. Rukoileminen ei ole passiivista, vaan se on aktiivista. Se on tekoa ja se on tapahtumista. Se suuntaa meidät kohti sitä, minkä puolesta me rukoillaan. Tuomalla se asia Jumalalle, me samalla tuodaan itsemme Jumalan käytettäväksi. Jumala, anna meidän toimia sinun käsinäsi ja jalkoinasi. Anna meille rohkeus ja voima tehdä kaikkemme näiden asioiden ja ihmisten puolesta. Esirukous kääntää meidät kohti olennaista ja rohkaisee meidät toimimaan sen puolesta. Yhdessä on tärkeää kannatella toinen toisiamme ja yhteisiä asioita rukouksessa. Me rukoillaan esirukous jokaisessa Jumalan palveluksessa. Kirkoissa on yleensä esirukouslaatikko, johon voi jättää esirukouksia. Mutta tällä hetkellä, kun sitä ei voi tehdä, niin te voitte myös niitä teidän omia esirukouspyyntöjä
tuoda meille joko puhelimitse tai sähköpostin kautta, tai vaikka pudottaa seurakunnan postilaatikkoon. Mä haluaisin rukoilla nyt yhdessä teidän kanssa Isä meidän rukouksen sanat. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.